pääkaupunkiseudun väestöstä noin 15% on maahanmuuttajataustaisia. Jo nyt suurimmissa kaupunkikeskuksissa katukuvan perusteella ei tätä kaupunkia enää ja pääkaupunkiseutua tunnista suomeksi. Jo nykyisten väestöennusteiden mukaan vuonna 2030, eli vajaa 15 vuoden päästä, joka 4. pääkaupunkiseudun asukas on maahanmuuttajataustainen. Eli nykyinen tilanne, jos te katsotte ympärillenne ja ette jo nyt tunnista tätä enää suomeksi, niin tämä on vasta lämmittelyä, mikäli nykyinen kehityksen annetaan jatkua. Ja mitä me viimeaikaisten maahanmuuttajavyöryn mukana ollaan nähty, niin nämä muutokset voi olla vielä tätäkin nopeampia. No, mietitään sitten, että rikastuttaako tämä maahanmuutto suomalaista kulttuuria sitten, niin kuin sanotaan. No, voidaan miettiä, että jos vuosisatoja on jatkunut Euroopasta lähtenyt maahanmuutto Pohjois-Amerikkaan, niin jos se on rikastuttanut Pohjois-Amerikan intiaanikulttuureita, niin kyllä mä silloin hyväksyn, että maahanmuutto rikastuttaa Suomen kulttuuria. Jos hankiinalaisten muuttoliike Tiibetin alueelle rikastuttaa Tiibetin kulttuuria, niin kyllä tietenkin sen logiikan mukaan maahanmuutto rikastuttaa Suomen kulttuuria. Mutta me jokainen käsitetään, että massamaahanmuutto ei se rikastuta kulttuuria, vaan se tuhoaa kulttuureita. Afrikan ja Lähi-idän väestö tulee lähivuosikymmeninä moninkertaistumaan. Samaa mieltä. Ja maahanmuuttovirrat Eurooppaan ja Suomeen ei tule loppumaan ennen kuin eurooppalaiset yhteiskunnat romahtaa tai tälle muuttoliikkeelle tehdään stoppi maahanmuuttopolitiikan keinoin. Maailman hätää kärsiviä ihmisiä voidaan toki auttaa paikan päällä, mutta ei ikinä tämän humanitaarisen maahanmuuton keinoin, sillä humanitaarinen maahanmuutto tekee Suomesta samanlaisen turvattoman monikulttuurisen maan, mitä me ollaan liian monia tällaisia monikulttuurisia maita nähty ympäri maapalloa. Kaikki ovat soluttautujia. Monikulttuurisuuden valhe täytyy paljastaa ja ihmiset tulee saada käsittämään se, mistä monikulttuurisuudessa on todella kyse. Desantit ulos! Mikäli me haluamme säilyttää eurooppalaiset yhteiskuntamme ja eurooppalaisen ja suomalaisen kulttuurin, tulee meidän lopettaa humanitaarinen maahanmuutto ja hylätä monikulttuurisen utopian tavoittelu. Kiitos. Kiitos Simolle.